pitkästä aikaa Ark Survival Evolvedia. Ja nyt lähtee käyntiin osa 18, jatkeen mistä löydät tykkäys, olette nähdä edelleen lisää tätä. Ja jos siellä jotkut niinku miettii, että milloin tulee sitten taas lisää tätä Arkkia, niin en osaa sanoa. Mutta sanon sen, että yritetään aina, me aina silloin kuvataan, kun me ehitään tai kautta jaksetaan kuvat, että kärsivällisyyttä, tätä ei ole unohdettu tätä Arkkia, tai me vaan nyt sitä ollaan niinku sille lopettamassa mitään tätä Arkkia, että ei aina vaan ehitä kuvata tätä, että toivottavasti ymmärrätte. Ja jos teillä on ehdotuksia, mitä me voitaisiin tehdä tässä Arkissa, niin kertokaa ihmiset tuolla kommenteissa, koska me ei yhtään on ollut nyt esille, että me ei oikein olla tiedetty, että mitä me tehtäisiin Arkissa, niin ei oikein ole pystytty silleen kunnolla kuvaamaan tätä, mutta me saatiin nyt noita, mennään tässä jaksossa etsimään 3, oliko se artifaktia, että pikkusen edistystä yritetään nyt tehdä, kun yli kuukausi sitten viimeksi kuvattiin tätä, niin yritetään vähän edistystä tehdä tässä. Ja kävi pieni yllätys, kun tultiin tähän arkkimaailmaan noin yli kuukauden tauon jälkeen, eli no, mä päästän teet katsomaan tätä. Kun ei olla täällä arkissa käyty, niin... Joo, pikkasen on kiviä. Ei hemmetti. Jep, sen sitä saa, kun pitää yli kuukauden tauon, niin tulee hemmetin isoja kiviä vaan. Tää näyttää paljon kori. Tää on puita joka puolella, no. Paitsi dinosaurusparatiisiin, kun noit palloon. Herra jestas. Siis, mä Lidlin edessä. Siis ketsi on näitten niinku kiviä sisällä melkein. Mitä hemmettiä? Lidlissä tulee lattian läpi metallikivi. What the fuck is this? Ja hautumaallekin on tullut pikkusen myös kiviä tossa. Ei tätä selvinpäin kestä. Arkkikaljat. Haluatko kaljat? No pakko se ottaa kyllä, ei tätä nyt kestä. Ei tätä selvinpäin kestä. Jep. Katsotaan mennä meidän kaljatilanne, täällä edistyy. Mitähän? Ei siellä ole tulossa kaljaa just nyt. Hei, mä droppaas vähän kaljaa. Ei tätä vaan kestä oikeesti selvinpäin. Äkki aina sitä kaljaa ja vähän uhilla. Oho, mä droppasin 2. Aha. No, laita se toinen, vaikka toi jääkaappi juota sen sieltä. No, kahan ei tuon generaattori. Split half. Ei, come on. Keep kalja. No, siin. Ei tätä kestä sille. Ei, pakko vet... Pakko vetäkin, uss. No niin, nyt tänään se paljon pori. No niin, känni lentoa. Voi saattaa lisää kaljaa. Mä muista enää tästä tehdä. Hemmetti oikeesti. Mä Vois ehkä vähän hakata näitä kiviä vielä tästä pois. Kuinka niin? Tähän on korikasta. Kun tulee kivi... Otin tästä Lidlin edestä. Niin, kun tulee kiviikin oikein tästä seinän läpi. Tätä ketsiäkin häiritsee nää kivet liikaa. Kiviikin tässä ihan mukavasti. Pystykö mä istun tuossa tuolilla hetkinen, jos mä... Pick up. En mä halua pick uppaa sitä, mä haluun istua. Aha, mä en pysty istumaan siinä, kun tuo kivi on tossa. Okei, ei ole sentään pelissä niin paljon glitsejä tässä, että otetaan tuon metallikivi tosta vähän kännissä alla. No niin, mä oon, että tällä otetaan syöksi. Sininen artefakti. Sininen, mun lempi väri. Nice. Hyvä, kun tuo aurinko paistaa just tosta suoraan silmi. Näkee todella hyvin. Niinku in real life paistaa, vai Eiku. In arc life? Ei mulla laites paistaa arco täällä, kun mulla on nyt tuo verhot kiinni tossa ja mulla on ledit päällä ja... Let it go! Ja tuolla on tuo kidutuskammio. Mulla täällä puu stamina. Ihana nimi. Meidän pitää kerää stamina, pitää päivittää seuraavaksi staminaa tälle Griffinille. Mä vielä tsekkaan, että mihin päin meidän pitää siis... Mä tiedän, mihin päin meidän pitää mennä. Vaikka tohon silloin. Älä puhu paskaa. Älä viitti puhu paskaa. Okei. Ko ei. Tuo menee tosta vielä eteenpäin.
Toi sanoi, että tuolla alueella oli kuin raptori, mutta ehkä me pärjätään muutamalle raptorille. Vai pärjätäänkö? Liekin heitin ja aseita, miekka ja griffinit. Ei kyllä mitenkään pärjätä. Kovinkin tulla ulos, niin on kuollut. Jep. Minun griffin ei ole mikään hyvääkään tässä. Stamina aika huono ja varmasti melee damagekin. Se on tossa se luola. Tsekataanko vähän? Ui! Apa! Mikä hei. Siinä on? Mikä apa, se on? Joku kissaeläin taisi olla. Ei, tää on hiiva tosissas oikeesti. Tapetaan se. Oot. Ei varmaan mitään. Koita houkutella sitä vähän tosta mehtästä pois. Mä katon tän supplyn tästä. Mä sain hetkinen, mikä tuo oli? Mä sain niinkun... Flashlight attachment. Aha, pystyn laittaa flashlight johonkin asseensa. Very nice. Mä en tiedä mihin se kissa elää. Mä mietin, että olikohan se Sabertooth vai Tylakoleon. Niin, jompikumpi. Ja se mun mielestä on Hyenadon. Hyenadon. Mitä saa vaikka vähän raivata tästä ympäriltä tälleen? Pois tieltä näitä puita. Kyllä. Ja sit me nähdään, että jos tähän tulee joku. Mihin se katoo sieltä? En minä tiedä. Kohta se hyö. Se meni tosta. Tossa menee alas tommonen reitti, jos se meni vaikka sinne. Puu kaatuu. Aku kuluu. Okei, musta tuntuu, onko tossa on kivien kerääjä? Mä en ainakaan näe sitä nyt missään. Minäkään, lähtikö se livohkaan? No katoppa tonne ihan tänne taakse, siellä on tollanen. Mutta niinku kohta mistä se olisi varmaan päässyt pois. Veikkaa, että meni sinne. Toivottavasti pysyykin siellä, minne ikinä menikään. No joo, mutta kyllä nyt griffin varmaan sellaiselle pärjää. Ellei mä nyt tonne sisään tyyliin. Mä ois ottaa aseen valmiiksi. Miltä näyttää? Let's go. Vai? Ei täällä oo mitään. Tuppa tänne. Joo, moro. Toivottavasti kukaan ei tapa griffinejä. Me ollaan nopeita. Okei. On täyttä. Oota vähän, että nää kivet tästä häippäsee. Mä en näe sinne. Mä näen. Ullalla. Tuo näyttää joltain miinalta. Minä ota. Let's go. Äkkiä. Helppo artifakti. Jep. Easy. Easy job. Jep. Tuo oli varmaan niinku kaikista helpoin tähän mennessä nyt toinen. No en mä sano, se oli se työllä. No tuon edessä jopa oli sentään edes kiviä. Oh, wow. Se ei ollut mitään. Niin oli sehän vaikea. Oli vaikea, kun oli kiviä niissä. No jep. Sitten toinen on se yksi luola. Nice. Hei, tässä on kristalli jo. Oho. No varmaan tullut, kun tässä yli kuukausi tauko ollut. Niin. Voisi kirjata. Jep. Kristalle tarvitaan nimittäin aina. Jep. Ne on aina lopussa. Jep. Oispa niinku, saispa lasia tehtyä niinku Minecraft, että vaan laittaa lasia, ei kun hiekkaa uuniin, niin tulis lasia. Saispa lasia tehtyä sillä, että tarvit lasia uuniin. Jep. Se olis aika hyvä semmonen. Ui saakeli, hei, mene muualle, en mä halus sua hyi. Mikä se on? Tää myrkyn sylkiä perrana, mene muualle. Älä ala mulle, apua. Älä yhtäy. Kultarokerin toso, setä hoitaa. Oliko täällä lissö? No, olipas vaikee hoideltua. Tuolla on lissää kristölliä. Sä pakenit sitä sun griffinillä, voi hiivotti oikeesti. En mä oo sä enää pelata tätä. Hei,
Hei, meganeura, meganeura, havaittu. Voi viineri, mä ehtin on laittani. Missä? Tossa se. Dead. Hyvä. Ei oo vielä. No voi hiotte, tapas se. Aha, no perhana, griffin, älä nyt saakeli ala, älä mulle ala. No nyt voi hiivatti, niitä on monta. Hei, griffin! No men... Sepo, minne sä menet? Ei. Sepo? Ai. Voi perhana! Liiku. Voi, en mä pääs... Okei, ai. Hoideltu ne. Niin hiivattiin tossa Sebo lähti. Sebo vaan meni tonne alas. Nyt se sosteli tulee enää takasi. Jee, level uppia. Äkkiä sitä painoa nyt mieluusti. Ah, nyt mä pystyn liikkumaan ihan hyvin. Mihin sä laitoit ne? No, mä en ehtinyt laittaa niitä, ne on vielä mulla, mutta kyllä mä näillä pärjään nyt. No mennään. Huhu. Vois laittaa valot päälle. Niin voiskin. Kuvausvalot. Et pysty vähän valoa kuvaamaan. Kiva kirkasta. No niin, generator. Cooperin holvi ainakin paistuu, tai Cooperin holvi ainakin heijastaa kunnolla. Oh yeah. Siellä mukaan valot näkyy. Meillä on jo 2 artifaktia. Yes. Edistystä. Oliko meillä vielä 2 helppoa? Joo. No samassa luolassa molemmat. Meillä on nyt the Artifact of the Strong ja sitten meillä on Artifact of the Brute. Nice. Voisko vähänkin juomassa? Mä tarvin vetää. Vetää. Noin. Mä melkein pyörin. Tuli jo tähtien kuvattu. Mä katon missä se toinen on, niin mennäänpä hakemaan ne. Yhdessä jaksossa näin paljon edistystäkö? No. Kato, sä voitit, avaappa säkin se video. Oota, mä tuun sinne. Mä oon vähän yksinäistä, niin mä tuun sinne. Mä tuun kattoo hienoa Cooperin holvia. Sakli järepo! Katsotaan vaan tätä videota. Asetetaan, otetaan tehdä niitä seisovia soihtuja, niin me tiedetään mihin. Cooperin holvi. Mä teen 4 niitä. Eikö tää näytä? Eikö tää näytäkin ihan miinalta? Joo. Tää on impulssgranaatti. Saakin. Oi jumma, me saatte impulssgranaatti. Aha. Saakeli! Osteri Ismo, miten ne pasko tää hissillä? Saakeli. Ei ihmekään, että on näin paskaset lattiat, kun paskaa joka... Katsokaa nyt. No jep. Paskaa täällä. Osteri Ismo vaan pitää paskaa joka puolella. Tällä näkyvyys on niinku nyt... Vanhaiselle selkäsaunan kohta. Kun katsoo tästä näin, niin näkyvyys on niinku hemmetti 5/5. Kaksi valoa. Täältä päin se on ihan ok vielä. Kun on kuulusteluvalot. Mut on nää loppujen lopuks aika puhtaat sinänsä, jos nää niinku tälleen kiiltää. Kiiltää paskasta. Mitä jos sä kittelisit vaikka noita soihtuja? Mitä siinä tarvii? Onko mulla edes niitä unlockattuja? Katotaan mä. Seisovia soihtuja menee flinttiä 1, kiviä 1, risuja 8 ja puuta 3. No minäpäs menen tekemään. Let's go! Justiinsa riittää sitä, no meni puolet staminasta ja kun mä pääsen tähän vuoropalloon. Mitä sitä? Aha, alue. Voisit sä oottaa, että mä saan kerättyä tästä minne. Ai. Tässä minä ootan jo vaikka. Tää itse sitä rupeaa vetää mua, että... Niin, kerätpä sitä staminasta. Mitä tuo planinua haluaa? Okei, kun juoksen sinne. Mä mennään sellaista, että miten mä vähän... Teen juukkoon apsiin. Voisit sekata vielä asioita. Minä päivän sitten kerätä samalla staminaa tässä kohtaa. Hienot näköalat. Hei, joku luuttaa, että se voi lähteä mihin. Aha, hei. Pari metallikive. Vois ottaa varmaan mahtuneet.
pikkusen pätkässä tai sille vettä taakse. Okei. Okay. Aika lähellä sitä lovaa. Lovaa. Lähellä lovaa. Muutama metallikivi tässä seitsemässä. Muutama metallikivi. Usku. Onko tuo tämmönen bugia? Testissä. No. Tätä pitää. Mut minäkään. Bullshit. Mä kokeilen laittaa Sebon sapulaa soihtu. Mä en varma pystyksen tehdä Griffinille. Pikkusen kuumattava. Teko niinku Sebolle ei oo sapulaa. No mennään sitten vaan. No odota kun minä otan soihdun käteen. Pikkusen on kuumottava. Apilaisi tunnel. Miltä nyt tuntuu? Ootan nyt. Ai niin joo, tää oli tää. Mä katson mihin tää yks ääni. Laitetaanko soihtu tähän vaikka? Joo. Kiva kaiku täällä. Joo, wow. Minä laitan soihtuun. Tää on hyvä, että pystyy käyttää soihtua samalla kädessä kuin tässä kyyvissä. Mä sytytän sen. Sytytän liekki. Oota, mä katson mihin tää äijä menee, se näyttää, että missä se on se. Okei, okay. Mä kaiken varalta tarkistan, että onko mulla kuvaukset päällä. Oota. Joo, mä menen vaan pikkusen eteenpäin. Oota, älä mene vielä. Hetkinen. Se ei mene tohon suuntaan. Menee tänne näin. Pakki päälle. No hetkinen. Niin minne? Laitetaanko tähän vielä venäppä soihtu, että me tiedetään mihin päin me myös lähetään. Joo. Kannattee ihan mut hyvin laittaakin sinne. Tää on kyllä yks semmonen labyrintti. Siksi tää onkin vähän. Jep. Onko tuolla niinku uloskäynti tossa, mihin päin mä nyt katon? Joo, siellä. Pitäisikö tää laittaa joku kaksoehtu tai jotain, että näkee, ettei oo täällä uloskäynti? No laita siihen. Vähän mulla ei voi sattua, mitä mulla onkin mukana. Ui oma, nyt kalastetaan vähän. Mulla ei oo mitään millä sytyttää nämä. Ullala. No niin. Tää on kyllä siisti. Kiva tää ehkä aiku. Jep, tää on kyllä siisti tää luola. Muutetaanko tänne? Joo, ei löytä ulos ennen. Oonpa mä katonut mistä me äijämme tässä videossa. Joo, se menee tähän suuntaan. Alright. Ja sitten mä katoin jatkaaksi suoraan. Se menee tänne. Noin. Sit se on niinku... Nyt se on tässä kohti, missä me ollaan. Laitanpa soihtu. Tää onko täällä vettä? Älä niin... kauas. No joo. Kohta missä ne on? No täällä on vettä. Tämä on vettä. Mä näen valoa. Täällä on valoa. Oota. Käydäänpä siinä, mutta me tiedetään kumminkin missä me ollaan tultu. Joo. Tässä on se toinen. Mulla on, saattaa olla. Mulla on jano. Mä se oli jossain tällaisessa. Ah, onneksi täällä oli vettä. Mitä tuolla ylhäällä on? Kato tonne ylös. Mitä? Wow. Valoa. Mistä se tulee?
Se on vaan joku hohtava juttu, mutta ei se silleen niinku oo mikään periaatteessa varmaan sitten. Nobody juttu. Come here. Okei. Okay. Tää on tää yks soihtu. Soihtu! Ootas. Se menee tänne. Tosta suoraan. Jätetäänkö soihtu? Moi. Mikä tuo? Varo! Sitä kannattaa varmaan varoa. Oh god. Onko tuo tappava? Mä en itse asiassa ole ihan varma noista. On se mun mielestä vähän se. Ai ei täällä oo kettä muka. Sori, etten nähnyt tuossa videossa. Opetilla, hei täälläkin, täälläkin on valolla. Sekin tulee tuolta ylhäältä tommonen. Hetkonen. No ei toi mitään päivävaloa oo. Vai onko? En usko sinua. En usko sinua. Minä on pakko saada johonkin tähän lähelle laitettuun soihtuun, että se toi megalania. No niin se varmaan tai strikkeröityy mulle. Strippaa sulle. Strikkeröityy. Pysy vähän korkealla, ettei se vaan... Ei, älä ui suakin. Missä se on? Missä se on? Se on kaiken tossa mun oikealla puolella. Mä en uskalla laskeutua. Onko se tässä? Mä näin se mennä jonnekin tänne päin. Mihin se katosi? Mitä Fyneri? Onko se, oliko se haamu? Joo. Oliko se joku, joka oli kuollut tänne ja nyt se vaan vaeltelee täällä yksinäinen siellä? Arkin kauhutarinat. Kohta voisi laittaa se soihdu. Vai tippuko se tänne alas? Noin. Hyvä. Mut toi ajan jatko tänne. Tänne päin käy seikkailumme vaan. Katsotaanpa mihin se sit menee. Se menee tänne päin. Mutta laitetaan soihtu. Mä oon sen kerran staminaa. Laitako vaikka soihdun? Vai? Mitä tässä? Mä oon se kristalli. No. Mä en kyllä hakkaa oikein. No ja katossa, katot tonne eteenpäin, ettei sieltä tuu. Sellaista megalonia. Ja mä laitan tuohon soihdun. Joo. Noin. Laitetaan tähän alas vielä. Joo. Että varmasti nähdään. Okei, ei näytä. Nyt tsekkaat ympäristön. Joo. Tää äijä tässä videossa on laittanut niitä aika tasaisesti. Tai niinku pienin välimatkoin. Miten tää lampu saa päälle oikein tähän? Tähän mun aseesi. Minä tiiä. Pitää katsoa kohta tutorialia, kuinka saa flashlightti aseesta päälle. No niin, nyt se meni oli ihan noin. Taas mihin se meni. Taas täälläkin on kristalli. Okei, se lähtee tohon suuntaan. Se menee tänne. Tää luola on siisti, mutta se... Tää luola on siisti, mutta sekava. No jep. Täällä on jo... Ei tässä varmaan muuta niin suurta vaaraa, mutta täältä on... voi olla vaikea laittaa pois. Jep, jos ei laita mitään niinku noita soihtuja tai vastaavaa. Mä laitan vielä tähän vähän lähetä johonkin tohon toisen. Joo. Niin sit niinku tietää paremmin vielä. Kärsiikö sun jätkä jostain vai? Ei. Mitä hemmetti? Ei munkaan, mun jätkän statsit on ihan ok, mutta kuulu... Sit on voi kärsiviä ääniä. No, nälkä, jano. Ei, kaikki on täysin. Mitä hemmetti? Muuten vaan. Leijuuko tossa kivi? Näköjään.
Leijuva kivi havaittu. Noin. Täälläkään ei näy mitään. Hetkone, ei tuo kivi. Täällä on nukkuva. Joo. Mitä? Tossa nukkuu Dino. Mä katsoin, että se oli kivi, se on Dino. Hetkone. Se on Megalosaurus. No älä, please. Toivottavasti täällä ei tuu hyödyttä. Täällä on kusessa. Nyt kiinni. Mulla on niinku niin kuses kuin ollaan voi, jos tuu herää vielä. No en mä sano, että mä niin kovin kutsuna, mutta kusessa kuitenkin. Kumminkin sitten stamina loppuu ja sitten se oi. Vois kerää stamina. No, kyllä mä tollaselle pärjätään. Onko varma? Olen. Mutta minä en taida pärjätä. Ainakaan mun Griffinallisella aika unohtaa statsit. Tänne. Kun pitäis päivittää painoa, pitäis päivittää staminaa, pitäis päivittää meleitä makeakin. Nyt mä tiedän, tää video, tää ei enää tiedä tässä tää umpikujan. Laitetaan tähän vaikka muutama tortsi. Okei, okay, artefaktin luo. Let's go. Minne? Tonne. Ai tonne, okei. Okay. Selvä homma. Ikävä ahasta. No on. Siinä se on. Tuo takana tuolla pelottava luola. Mä voin ottaa sen, kato sinne taakse, ettei tuu mitään. Saakeli, mukavat. Älä hiiva sano, että se menee just sinne, mitä mä en halua mennä. Siis kun katsoo tiettyyn kohtaan, niin tää on tälleen valosalueella. Nyt ei kun mä katon, niin nyt näkee hyvin. Okei, okay, joo, se menee vaan takaisin tonne alas. No niin, hyvä. Hyvä. Mä en ois halunnut mennä tonne taaksepäin. Mitä siellä olisi ollut? Siellä oli niin pimeetä. No en mä tiedä, mutta se näyttää ihan sikapelottavalta. Saakeli, syöksyn melkein. Tein rymää. Niin jäädäpä tähän odottamaan. Odottamaan mitä? Katsotaan, että mihin tää ei menee nytten. Okei, se jatkaa tänne. Oliko täällä vielä se toinen artifact? Joo, pitäis olla. Joo. Ja siinä se vielä nukkuu kivasti. Mä täs nää sitä. No mä näen pikkusen. Mä katsoin, että mikä hemmetin kivi tuossa leijuu, mutta se ei ollutkaan kivi. Joo, nyt tää on tos kohti, kun se lähtee tuolta ylhäältä ulos, missä oli artefakti. Varmaan mukava nukkua tämmössä luolassa. Kukaan ei häiristä, paitsi jotkut saakeli arkkimetsä. Tänne. Okei, okay. I'm following you to the end. Tänne. Tossa on toinen. Täh? Tossa on toinen sellainen nukkuva. Missä? No tossa, noin. Ai tossa voi hyivät. Onko tää niitten joku koti? Asuuhan meidänkin kämpän lähellä noita. Niin, mutta ei nyt niin lähellä. Meillä on ihan hyvä turvaväli niihin. Ja toi oli saattanut käyttää sitä cheatia, että se kadottaa kaikki vaarat. Saakeli. Ei pelaa oikein niin kuin me pelataan. Me pelataan vaikka vaaroja on. Asetetaanko tortsi? Vois. Tuolla näkyy ihan hyvin nuo tortsit tossa. Ja. Sit se jatkaa niin kuin tossa. Suoraan tänne. Se on asettanut tähän niin kuin aika lähelle toisiaan kolme tortsia, tuohon voisi asettaa yhden. No niin. I got your back. And left and right and front. Yes. I got you. Sitten sinne. Tänne ylös. Tuolla hehkuu joku. Jep. Asetetaan tortsi. Taas kristalleja. Älä mene sinne vielä. Joo, joo. Mä haluan, että mun selkää tulee joku. En paitsi minä tuon sun selkää. Mitkä on nämä tuskan äänet oikeesti?
Siinä on ihan isot kristallikko. Ei hivotti, tää menee liian nopeeta. Okei, se menee tänne ylös. No eipä tässä oikein muutakaan reittiä oo kuin ylös sille nyt. Pitäisikö soihtu laittaa? Aatellaan, jos täällä olisi joku luola hirviö, josta ei ole tieto. Jos joku deathwormi. Jöp, semmonen kun tuli, se oli hemmetti, olis pikkusen kuset. Joku kivikolemi. Joo. Minne se sit? Menee tänne. Mhm. Jää, taas on taas tollanen liskö. Ja sekin tossa nukkuu tollanen. Mitä? Niitä on muuta. Näitä on kolme. Elikkä viisi yhteensä täällä nyt nähty. Missä se on? Nyt. En haluaisi mieluusti... Haluaisi mieluusti ihan noitten viien kanssa. Tai enemmänkin täällä saattaa kyllä olla myös niitä. Onko nää obsidiaani? Mä en tiedä, mutta en kyllä jäisi ottaa nyt selvää. En minäkin. Eikä tässä pystykään ottamaan oikein niitä nyt mukaan. Jeesus. Että voi olla sekava luola. Kuinka kaukana se on? Kohta me ei lyötä takaa sieltä. Asetetaan torchi. Paljonko arkkello näyttää? Se näyttää pii. Me ollaan ihan just sen luona. Okei, no yö ei oo vielä. Se on vasta 3 nyt, eli 15. Para! Juu! Mun tortsi meni sitten rikki mukavasti. Päin. Mulla meni tortsi. Jee. Yeah. Pitää yrittää nyt nopeasti löytää, että ei. No, jotenkin nyt näin, mihin toi menee. Eikö ootappa tänne päin? Tänne päin. No niin, mutta jos tortsi mä teen uuden. Okay, tai no. Nyt mulla on niitä, niin... Olis pitänyt itekin ottaa vähän enemmän mukka. Ja ottaa mitä polttaa noissa saakelit standi storcheista. Oota vähän. Miksei tää näytä samalta? Enpä tiiä. Mennäänpä vielä takas päin. Okei. Okay. Nopeemmin, nopeemmin. Gotta go fast, you know. Tossa on taas toi Megalania alapuolella. Näköjään. Ja tuolla... No. Tuolla päin, tossa missä on tuo valokohta, niin tossakin on. Ah, näköjään. Ja sä et kiveä öveä. Napa minne päin. Oota. Kuumat. Tää niinku, hetkinen, onks tossa tolleen umpi kuje? Kuje. Tuolta me ainakin, täältähän me tultiin, joo. Joo. Tuppa tänne. Okei. Okay. Voi aivan näytä sieltä, mihin tää menee. Ei hemmet. Siis mitä hiivaa ihan oikeesti? Kyllä mä tiedän, mistä me tultiin. Mutta minne mennä? Mutta mihin mennä? Se on se probleema. Okei, se ei oo tää. Koska se mihin se menee, se on ihan siinä artefakti vieressä. Okei, nyt mennään takas. Se on hyvä homma.
Ullala. Missä on kartta ja kompassi? Nyt vähän suunnistusta. Arksuunnistukset. Mm. Onko se tuolla? Ei. No. Käännetään takaisin ennen kuin me eksytään. Multa, ai tossa nukkuu taas. Tossa taskalainen. Jep. Niin, huomasin. Mun pitää katsoa. Ei oo enää. Tää kohta kerätä staminaa. Täällä on taas meidän suihtu. Onkohan se tää? Siis tää. Ihan oikeesti. Is this some kind of joke? Maybe. Umpikuja. Kerää sitä stamina noin nyt taas täysillä. Tää ihmettä oikeesti. Täällä me ollaan taas täällä soihdulla. Me ollaan kohta käyty melkein joka suunnassa. No me ollaan jo käyty joka suunnassa. No, se käy kohta 17 tuo kello. Meidän pitää kohta lähteä täältä. Jotain, niin täältä me tultiin. Jep. Koska tossa on nämä. Niin, tossa nukkuu nuo. Ei ne tässä oli lontoa. Eiku niin, kun ne oli kivi. Tai obsidiani mitä liian. Hetkone, se onkin tänne. Aha. Jes. Meitäkin hiivattiin täältä. Kiitos. Ah, ai että. Pois nyt, täältä, älä, ei tule enää ikinä takaisin. Joo. Mä kerääkin stamina. Pitää olla full stamina, kun lähdetään pois täältä. No, tänne. Ja tossa on noin meidän alkusoidut. Oota, älä jätä. Tulee. Mä kerään staminee. Seuraavaksi staminan päivitys sitten, kun Griffinin saa kohta leveli. Onko nyt ready? Joo, noin, let's go. Let's get out of here! Ei tule enää ikinä takaisin. Jep, oh god, mitkä lakit? Jep, mulla pysähti kuva. Älä vaan sano, että tää heittää kohta ulos pelissä. Okei, hyvä. Jos ois heittänyt vielä ulos... Mä en pelätä pahinta. Jep. Jos ois heittänyt ulos pelistä, niin ei hiivut. Yes. Kolme artefaktia. Ai että. Lisää. Unohdin mitä ihanaa valoa. Samoin. Ei mennä enää ikinä tonne. Nyt mä en näe mitään. Vaikka tuolla luolassa ei näkynyt mitään, nyt mä en näe mitään, kun aurinko paistaa suoraan silmiin. Missä sä oot? Tässä. Syöksy liikkeelle. Kumminkin noi artefaktit, tällakin takia tyli artefaktit hävisi tai jotain. Ei, ne meni just siihen samaan paikkaan, mistä otettiin. Niin. Sille ei joku. Hei, mä keksin, mä voisin heittää ne molemmat tonne merenpohjaan. Joo. Mun pitää kerää kohta stamina, ei riitä ton veden ylittämiseen. Aha, mä lasken nyt puuhun. Herra jumala, mitkä speedy bootsit. Milloin sä muuten värjää tota? En minä tiedä. Jossakin vaiheessa. Yhtä komea kuin Sebo. No, että värjää sen silmät siniseksi. Joo. Tulee sokea siitä. Mä vien ne Cooperin holviin. Itekin tuu kattomaan, että miltä ne näyttää, kun en ite nähnyt niitä oikein kunnolla. Meillä on impulsgranaatti. Ja... Meillä on nyt ne Artifact of the Strong, Artifact of the Immune, Artifact of the Cunning, Artifact of the Brute. Brutus. Artifact of the Brute. Pitäis käydä katsoa vaikka paljon mitä me muita artefakteja me tarvitaan tohon siniseen bossiin vielä. Joo. Mun mielestä se oli silleen, että on siniseen ei tarvinnut niitä kaikkia. Kumminkin saa päästä sinne jo. Jep. Mutta ei näillä kamppeilla oikein pärjää.
Jep, me tarvitaan ne parhaat armoritkin. Ja kikoja. Joo. Mitäs me aloitetaan tää niinku täysille läpi? Tai kai me pelataan vaan gammatasolla ensin, sillä helpoimmalla. Joo. Vaikeimmalla me ei ikinä voita sitä. Okei, vaikeimmalla tarvit kaikki artifaktit, sit siihen tarvii just jotain näitä Basilosaurus, Plutter, Megalodonin, mikä toi on, toksi, mitä se on, Megalodonin hammas, Sabertoothin, mikä toi on, Sarkos, joku, mitä liian. Sauropod, toi jutska, meillähän on se jo. Jep, mistä se tässä tuli? Tylekolien, joo. Ja eka tarvii kaikki artifaktit ja meillä on niistä 4. Eli meillä puuttuu vielä Artifact of the Devios, ja sitten meillä puuttuu Artifact of the Clever, Artifact of the Back, Artifact of Hunter. The Massive, Artifact of the Skylord, Artifact of the Hunter, Artifact of the Devoner. Okei. Okay. Ja musta tuntuu, se on kai sille, että toi Devios on siellä veden alla. Selvä. Hankeriaita. Että sehän on kive away. No lopetetaan video, mennään vaan kotiin jo. Joo, kumminkin kuva materiaali korruptoituu, sitä mä hyvotti oikeesti. Viimekin yli kuukauden tauon jälkeen, niin sitten kuvamateriaali korruptoituu, kun saa hajottaa aikaiseksi oikein mielenkiintoista settiä, vaikka vähän suudistettiin luulassa, minne sattuu välillä. Mutta artifakteissa on se juttu, että minusta artifakteja ei pysty spavnaamaan, niin me periaatteessa oltais voitu siitata. Siita. Voisin katsoa, onkohan se edes mahdollista, niin sitten meitä ei voida syyttää siittauksesta, jos taisikin yhtäkkiä. Seuraavassa videossa meillä on jo kaikki artifakti sitten. Oh, ups, mitäs tuossa noin kävi? Ei vaan jaksettu kuvata. Niin, eikö kuvamateriaali katos tuosta? Hei, hetkinen, lootboxeja pitkästä aikaa. Aha, yli kuukauden tavan jälkeen. Niin. Nuolia, miekka ja flinttiä. Sinä voit hakata ne, kun minulla ei oikein mahu nyt. Tosta yhdestä ei tullut mitään. Tyhjä. Just a prank, bro. Just... Se on hyvä puolella, että ei tarvii vähän aikaa tehdä mitään uutta tavaraa. Häh? Ei tarvii ainakaan tehdä uutta tavaraa vähän aikaa. Mitähän artifakteille muuten käy? Loppujen lopuksi. Kun sä oot käyttänyt ne tonne, niin älä please sano, että pitäisi vielä hankkia uudestaan tai jotain. Psst. Ei varmaan. Pitää hankkia kaikkiin 3 boss-torneihin. Niin mä mietin, mitä niiltä tapahtuu, kun me mennään sinne. Eiku hetkinen. Se on kai sille, että meidät spavnataan niinku pois sieltä. Sillä siihen boss-tornille. Niin me voidaan ottaa ne siitä. En oo varmaan kaikki. Okei, okay, mutta eiköhän tämä video ala olevan tässä. Mukavaa edistystä. No, no sinne tulee peli. Ei tule blivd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 iv
arkkia ja voitte ehdottaa, mitä me voidaan tehdä seuraavissa jaksoissa sitten, jos löytyy jotain ehdotettavaa. Kun ei oikein nyt tiedä, mitä me tehdään. Onko meillä vielä tiedossa oikein? Eipä oikeastaan. No se kika varmaan. Se voisi käsittää. Ja voisi keskittyä noihin artifakteihin. Niin. Montako meillä nyt on? Meillä on niinku 4. Joo, meillä on 4 artifaktia. Okei. Okay. Ja se yksi me löydettiin vahingossa. Vahinko ja vahinko, se on aina sama laulu. Hei, Alterman, niin onko sulla leveli? No ei vieläkään. Haista paska. Family friendly, teemet sun lähti siinä, niin, niin. Oikeesti, kun sanoo paska, eihän se hemetti yhtäänkin. On se kumma, kun ei voi sanoa edes paskaa, kai maita mainokset lähtee videoista. Mutta... No sullahan onkin mainokset. Niin joo. Semmoset salamainokset, että kukaan ei niitä näe. Hei hei. Hei hei, onks niissä jotta? Mitä sä saat niistä rahaa, jos niitä ei näe vaan kukaan? Niin, en mä sanokin, että mä sen niistä rahaa saanko. Aa. Mä sanoinkin vaan, että mainokset niin lähtee. Siitähän sanottiinkin, että sä saatkin sen joku, mitä sä sait. 1,3 tuhatta dollaria. Kuussa. Missä mun massit on? Where are they? Joo, tykätkää, kommentoikaa, laittakaa ilmaskalla päällä sitä ilmoituksellista videosta. Ja meikälään oli Temetsu, hän oli Kultento Roger. Ja käykää tilaamassa hänen kanavansa sanon mainoslause. Mä teen hyviä videoita. No niin, käykää ihmeessä tilaamassa. Ja me nähdään sitten
ensi kerralla, kun jatketaan arkkia. Toivottavasti ei nyt mene nyt taas jotain yli kuukautta, että päästään jatkamaan. Mutta yritetään parhaamme kuvata aina kun ehtii. Jep. Ja ensi kertaan ja moi moi!